Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan toista Nuu Super Luigi U läpipelujaksoa, jossa meillä on tällä kertaa Afeitsi mukana. Normaaliin Larenolla 3 kanavan tyyliin meillä on tosiaan, siis tässä on nyt niinku Nuu Super Mario Bros. Läpipelu kaikilla kliseillä. Ensimmäinen jakso on tullut kuukausi sitten, Kekis ei jaksa olla enää mukana ja tätä jaksoa nauhoitetaan toista kertaa. Tässä on niinku kaikki mitä meikäläisen Nuu Super Luigi U läpipelussa vaan voi olla. Kuvattiin tämä joskus. Tämä on se jakso, joka korruptoitu, muistatko? Me oltiin puolivälisesti niin jo... Eikö niin olikin? Joo, videohan on kuvattu jo periaatteessa kerran. Me oltiin melkein päässyt tää lävitte, mutta mä oon nyt siis... Mä oon kolmesti tällä kertaa jo pelannut tämän ensimmäisen maailman puoliskon läpi, joten joo. Eiköhän lähetä pidemmittä puheitta tänne One Up-taloon. Tosiaan Kekis ei ole kotosalla tällä hetkellä. Mä muuten en koskaan katsonut, että onko minulla mulla peliäänet varmaan. Ne menee kuitenkin kakkostrackille, niin niitä voi säätää. On ne ehkä siellä. Joo, mä toivon, että sä olit tuo sininen tuodi. Mä en koskaan muista, kumpi sä oikeasti olit. Ei, en muista. Ja se viime jakso, ai niin, näistä oli nämä äänet nyt. Mä muuten unohdin sen. Voi ei, me tarvittiin meemeillä näille ja silloin viime kerralla. Mutta tietysti tulee toisaalta ihan uutena, koska siitä on niin pitkä aika. Mutta joo, tosiaan, Kekis ei ole... Kikis ei ole tänään täällä paikalla, niin meidän täytyy Apetsin kanssa mennä tää kahdestaan. Ja varautukaa muuten siihen, että Kikis saattaa olla olematta mukana. Ja perinteitä kunnioittain me ei varmaan saada ensimmäistäkään one uppia. Ei varmaan. Yksi one uppi. Meillä on ikinä varmaan saatu näistä Let's mitään. Miten mä sain 3? Mä en tiedä. Ei, mutta sinne kolikoita keräävällä. Aa, niin kolikoita. Niitä tuli, joo, kun saa 100 kolikkoa, niin tulee. Ja hei, okay. Nyt me ollaan saatu restaurattua nää pallokalat, joita meillä on. Pallokala. Kala tää ei kyllä ole niinku pallo josi. Ai niin, vai puhuttiinkohan me näille edes viime jaksossa? Mä en käyttänyt silloin, kun en minä tiedä. Mä en muista, että ollaanko me käytetty edes noita vielä kertaalleen. Mä väittäisin kuitenkin, että ollaan. Tosiaan mä... Eihän me noin pitkällä ole käynyt. Ei kun ollaan. Ei, siis me ollaan siis... Okay. Ykkösjaksossa on menty ykkösmaailma läpi. Aa, me mentiin koko maailma. Joo, me mentiin eka maailma. Okay, koska nää oli niin lyhyitä nää tasot. Mutta joo, tosiaan nyt päästään kakkoon. Huomaatte, että me ollaan hyvin valmistauduttu tähän jaksoon, kuten aina. Aivan pihalt. On joo, mutta ei se mitään. Tää on niinku kaikki kliseet, joita meikäläisen... Ja tosiaan hitto, mä muistan nää äänet. Ne on aivan loistavia. Ootapa vaan, jos jompikumpi kuolee, niin sitten Wii U-ohjelmista vasta lähteekin ääntä. Koska siis tosiaan meillä on... Mä oon nollannut mun Wii U tosiaan tässä välillä. Sen takia siitä on hetki aikaa muutenkin, kun me ollaan viimeksi pelattu. Niin just nää kaiuttimet. Mä en tiedä, kuuletteko te noita, mutta tosiaan meidän Wii-ohjaimen kaiuttimista kuulunut. Musta tuntuu, että se ei oo ihan niin kovalla nyt. Mä väitän, että meillä on... Vai, eikö mulla ole enää sitä Kiina-ohjainta? Ei niin muuten onkin. Meillä on kummallakin oikeat ohjaimet, totta. Toi itse ihan hyvä huomio. Ei sillä, että kyllä nää vieläkin hieman ärsyttäviä ovat nämä äänet, mutta no ei anneta sen, häiritä. Mitenkäs Apetsilla on tämä päivä mennyt? Mitä olet touhunut? En ole tehnyt vapaata. Mitään. Et ole tehnyt mitään. Vaikka on vapaata, niin et ole tehnyt En ole tehnyt mitään. Yhtään mitään. Okei. Okay. Pitäisi tehdä matikan tehtäviä, mutta en ole tehnyt. Minäpäs tein matikan tehtäviä. Tein talousmatematiikan läksyt. Täytyy sanoa, että oli aika jännää hommaa se talousmatematiikka. Itse mä viskaan vaan tuon josin tuonne, koska se tulee kyllä joka tapauksessa automaattisesti takaisin. Joo. Mutta hei viime jaksossa kysyimme teiltä... Mitä mä kysyin? Varmaan, että haluatteko teiltä pelataan tää peli 100%-sesti, ja vastaus oli 100%-sen luokkaa, että kyllä, pelatkaa 100%-sesti. Sitten Synix on muun muassa kuukausi sitten kommentoinut, että uusi lempparisarja sun kanavalla. Hieno homma. Sitten Pikku Asu kysyi, että niin mikä on sen kanavan nimi, jonka sanoit alussa? Ei mitään aavistustakaan, mä oon saattanut puhua Kekiksen kanavasta, mahdollisesti. Diipadaapa HD oli laittanut, että ei jumalauta mitä säätöä, mutta viihdettä. Joo. Ja sitten jokaisen lemppari Helsingin poliisi oli totta kai kommentoinut, että myöhäiset kiitokset, että teet tätä. Erittäin hyvä video, se oli tullut vasta viikko sitten. Sitten K-Nörtti oli sanonut, että annan pienen vinkin, voitte heittää toisianne niihin Star-koineihin. Me vissiin pohdittiin sitä viime kerralla. Kolikko on ruotsiksi mynt, kun me viime kerralla mietittiin, että mitä on tähtikolikko. Se on Stärmynt. Mynt? Se on vielä typerämpi. Mä en tiedä, miksi se on mynt, mutta joo, se on vielä typerämpi sana, kuin mä luulin. Sitten Retro oli muistanut kommentoida, että tuo oikean puoleinen kuulostaa ihan radiojuontajalta. Minä istuin todennäköisesti viimeksi oikealla puolella. Joo. Ja joo, siinä olikin kaikki oleelliset. Paitsi että ei. Norppa 11 oli laittanut, että uskomatonta. En ollut tiennyt pelistä aiemmin, niin nyt sain loistavan ensivaikutelman. No, hyvä homma.
Ja sitten oli vielä, mä en kerennyt katsoa, kuka tuon kommentin oli laittanut, mutta oli kysytty, että tekisitkö setup-esittelyn. En tee, mun huone näyttää aivan kamalalta nytkin, vaikka tää on siivottu, niin en tee. Ehkä sitten joskus, kun täytyy muuttaa kotoa ja mennä johonkin pikkasen hienompaan kämppään, jonka saa itse sisustaa. Varmasti tulee olemaan todella paljon hienompi kämppä. Voi hyvin olla, jo. Mutta opiskelijabudjetilla. Opiskelijabudjetilla, siis Jodelissa on semmoinen kanava kuin opiskelijabudjetilla, se on aivan loistava. Mutta joo, tosiaan, hei, me tämmönen näbitti kävi pöllimässä tuortalosta tavaroita ja me käydään auttamassa tuodia ja otetaan näbitti kiinni. Siis tää on ihan tyhmää, että meille tulee nää babyosit mukaan, koska kun meillä on babyosi, niin me ei voida ottaa tätä näbittiä kiinni. Ja tässä täytyy mennä nopea, tää on hirveän hankala. Tän on itse asiassa, meillä on nuo oravapuut, niin tää ei oo varmaan ihan niin hankala. Ota se kiinni. Noin. Ai. En ottanut kiinni. Säästyykö meillä nyt tuo babyosi? Säästyy hyvä. Se oli, se vaan käveli tuolta pois. Sanoinko mä, että tää oli vaikea? Mä juoksin suoraan ja sain ton näpitin kiinni, voi hyvänen aika. Joo, niin nää taitaa kyllä mennä aina. Joo, paitsi se on ne kaksi näbittiä, jotka ei tuu ikinä otettua kiinni. Koska joissain tasoissa se on hirveän hankalaa. Joo. Voi voi. Mutta joo, tosiaan minä tuo talousmatikan läksyjä tein tuossa joku aika sitten aamulla. Oli hyvin perseestä. Piti laskea, että paljon kohteita oli Matti ja Pekka, jotka olivat käyneet vaihtamassa rahaa. Sitten oli kerrottu, että Pekan rahanvaihtopisteellä oli tällainen kurssi, ja sitten oli kerrottu, että Matin rahanvaihtopisteellä peritään 1,5% toimitusmaksu. Mutta sitten mystisesti oltiinkin huomattu, että Pekka ja Matti saivat yhtä paljon rahaa, jolloin piti laskea, että mikä oli Pekan vaihtopisteellä oleva rahanvaihtokurssi. Okei. Ne on tätä tasoa ne tehtävät. Ja tässä oli tosi hämy tää ykkös Starcoin. Mä eikö aina muistuttaa siitä, vaikka Apetsis oli tuolla. No niin, hyvä. Me saatiin Starcoin. Piti hakea mun Yoshi. No se vähän niinku taisi mennä. Se kuoli. Mun Yoshi on täällä. Mä säästän tän, koska siis tää on tosi kätevää, kun mä voin vaan on tosi kätevää, mä voin ottaa ja kuolla noihin muun muassa. Tänne sieltä Yoshi. Ei, mun ei pitänyt kyllä käyttää sinua pallona. Paitsi niin, kun mä syön noilta pää, niin mä syön ton koko ukkeli. Se on hyvä homma. Älä mene vielä, sä litistyt sinne. Oho, ei, et litistynytkään. Tuo on aika hyvin. Mä en muistanut, että siinä oli tuommoinen väliseinä. Tai mikä Stärmynt. Stärmynt. Ei Stärmynt, vaikka se on kyllä paljon hienompi sana. Stärmynt on paljon parempi. Se on paljon parempi, se on tästä lähtien Stärmynt. Oi voi. Ja siis oikeesti nää babyosit on kyllä koko pelin paras asia, varsinkin jos näitä osaa käyttää. Jos ei osaa, niin ne ei oo niin hyvä. Ja tässä on kans tosi hämy viimeinen Starcoini. Tässä täytyy muistaa, että kun kohta tulee putki, niin ei mennä sinne heti, vaan se on siellä putken takana. Se taitaa olla jopa tässäkin kohdin. Mutta joo siis, minkäslainen... No, sanon minä, että se olisi ollut tuolla se Starcoini. Ei mennä suoraan se putkeen oli jo. Se oli hyvin hämy. Mun ei kyllä pitänyt mennä sinne alun perin. Ota, mä olisin... No, miten sä saat one-upin, mutta minä en. Mä yritin boostata itseni, mutta en nähtävästi onnistunut siinä kuitenkaan, oi voi. Mutta joo, tosiaan, hei, viimeksi oli myös valitettu siitä, että facecam on huono. No joo, se on kun me ollaan niinku niin lähekkäin nytkin joku pystytään, niin mä en saa oikein skaalattua tätä enää yhtään pienemmäksi tätä facecamia. Se on vaan pakko laittaa jonnekin. Pitää ottaa koronaturvallisuusrajoitteet huomioon. Niin täytyy. Ihan kuten Overcookin läpipelussa. Joo. Apetsi kysyykin ennen kuin aloitettiin jakso, että mikä sitä kosia me otetaan tällä kertaa, että ei ole tullut tätä läpipelulta. Mutta niin tosiaan, jos mä en muuten sanonut vielä, niin tottukaa tosiaan siihen, että kekis saattaa välillä olla näissä läpipelujaksossa ja välillä ei ole. Se on vähän, että miten kukaankin jaksaa. Tähän tai kuitenkin, että tää on co-op, niin että tässä olisi aina joku toinen pelaamassa myös. Mutta se ei välttämättä ole aina Apetsi ja kekis, vaan se voi olla Apetsi tai kekis. Ei tarvitse olla molempia. Tää on niin tyypillinen meikän New Super Mario Bros. Läpipelu. Joo. Siinä on teknisiä ongelmia ja osapuolet yleensä kyllästyy ykkösjakson jälkeen. Ja se, että tosiaan niitä videoita nautetaan uudestaan. Ootapa, mä otan paitsi enpä. Vai no otanpa. Oota, tuhotaan tuo tuosta. Ai mä työnsin sua sinne. Okei, mä saan tuon varmaan tuosta. Kuinka kamala. Tää on hirvettävä. Nyt me saatiin tämmönen valojosi. Ota sä valojosi mukaan, sillä saadaan valoa tänne. Jos ei käynyt vielä selväksi. Valojosi, sillä saa varmaan valon. Hyvä huomio. Mä yritän pitää tän... Ei, tämä ei ole kuplakäyty, vaan pallomasi. Mä yritän pitää tän pallomasin mukana, jotta me saadaan se myös seuraaviin koitoksiin kanssamme, koska pallomaseista on aina apua. Pallomasi on kyllä hyvin hieno nimi. Ai, nyt sä otit sen. Joo, pallomasesta ennäköjään hyytä. Okei, siis se sun Yoshi on tuolla alhaalla. Miten se sinne pääty? Käy hakemassa hei, oon tuolla ylhäällä. Hyvä, juuri siellä. Ai, nyt se tuli mukana. Näköjään. Tämä peli on hämmentävä. Ja nyt me saadaan vielä ylimääräinen one-appi tuosta.
Valo... Mikä tuon... Kajauttimesta. Valo kajauttimesta juuri siitä. Eikö se ollut joskus sanonut sun jotain luokanopettajaa pallomasiksi? Kyllä. Joo. Meidän luokanvalvoja oli pallomasi. Pallomasi, se on kyllä oivallinen nimi luokanvalvojalle. En muista, että olisin ikinä kuullut kenestäkään puhuttavan pallomasina. Ja muuten tosiaan, jos olette katsojat ihmetelleet, että tuo facecam vetää jotain aivan täysin omaa setkeä, niin se on autofokussilla tällä hetkellä. Manual focusin käyttö on ihan perseestä näin pienellä kanavalla. Joo, siis kanavan koko tosiaan vaikuttaa suoraan siihen, että voiko käyttää autofokussia vai ei. Oliko se tää myynti? Ai nyt mä liitistin itteni. Hei, se on tuolla ylhäällä se tähtikolikko. Tää on hyvin hankala peli välillä. Varsinkin ei näiden ole, hiton mutta... fysiikoiden takia. No niin. Ai mitä mä tein tuossa? Sä selvästi kuolit, mutta mä meinan siinä kuolla. Nyt me ei saatu sitä stärmyyntä. Ei kyllä saatukaan. No ei sillä väliä. Se käydään hakemassa sitten myöhemmissä jaksoissa. Vai se voi olla, että sinne backtrackin joo. 100% kyllä. Tehdään tosiaan tämänkin läpipeluun kanssa, kuten mun läpipeluissa yleensä, että ensin vedetään läpipeluun muodossa tämä peruspeli. Okei, mun tyypillisessä läpipelussa se vaihtuu puolivälissä vielä stream-läpipeluksi, koska me jaksetaan nauhoittaa näitä jaksoina. Joo. Mutta tuota, backtrack-käyminen tehdään ainakin sitten streamien. Streamaaminen. Juuri se. Itse mä inhoan tätä pomppimista. Tämä on aivan järkeä. Jos sä meet nyt. Siihen ja sitten. Nämä fysiikat. Nää on kyllä. Okei, siis tommosissa pitkissä hypyissä nää on eduksi, nää Luigi-Uun fysiikat, mutta missään muussa ne ei kyllä ole eduksi. Mutta siis mä oon kyllä edelleenkin itse sitä mieltä, että tää 100 sekuntia aikaa tasoissa on paljon kivempi kuin se, että on paljon aikaa ja pitkät tasot. Vähän aikaa ja lyhyet tasot on mukavampi ratkaisu tai vaihtoehto tai menetelmä. Mutta me ei edes missattu kun eka kolikko. Oota sä tuo tulikukka tuolta. Meillä on vain 10 sekuntia aikaa, paitsi nyt me saadaan, oli meillä 15 sekuntia aikaa, mutta joo. Nyt me saadaan 100 sekuntia lisää tämän haasteellisen bossin voittamiseen. Ai tämä oli tää bossi. Mutta mä just tänään mietin itseksi, että siis ei oikeasti Nintendolla ollut ideat niin paljon lopussa, että niiden täytyy käyttää tuota... Niinku Mario Uun kartta vielä uudestaan tähän Luigi Uuhun. Joo, Luigi 25-vuotis juhlapeli, jee. Eiköhän me tehdä sama peli kuin viime vuonna ja... Joo, ja siis... No, miten me nyt ei hyvänä aikosuttu siihen, kun mekin menetettiin power-upimme? Mutta joo, siis tää on kyllä... Mä rupesin miettimään, että montakohan kertaa mä oon pelannut yhteensä New Super Mario Bros. Pelit läpi. Jos miettii kaikki New Super Mario Brosit, joita mä oon pelannut elämäni aikana ja ne 100%, niin se on valitettavan iso määrä. Se on. Pari kertaa on tullut pelattua nämä samat pelit lävitse. Huomaa, että Nintendollakin on ideat lopussa, eikä ne ole kyllä pahemmin jaksanut uusiakaan pelejä tehdä. Sulla kun sitten on paljon ideoita ja pelaajalle samaa pelejä niin, uudelleen. Sekin on kyllä totta. Mutta siis se on kyllä oikeasti sääli, kun alkuperäinen New Super Mario Bros. Se on tosi hyvä peli, se DSM-peli. Mä en tiedä, se on yksin pelistä, me ei ole ikinä pelattukaan. Sattumoisin kahdestaan, mutta et siis... mä en ole varma. Sattumoisin en ole varma, oletko sinä pelannut sitä joskus. Mulla itellä on se Wii Ulle, koska sen saa tuolta Virtual Consolesta. Ei. Ja eiköhän me nyt mennä vielä tuo seuraavakin puolimaata lävitte. Mä en vaan tahtois törmätä näihin ötkimökkiä, ehkä me juoksutetaan ne ensin pois tuosta. Näin, ja yritetään nappaa pähkylle. Ei me napatakaan, kun napataan Goomba mukaan. Mutta meillä on tuota, meillä on tää syö ja kaveri, niin me voidaan tehdä vaan näin. Ai nää syökin? Joo, siis nää syö, sen takia nää on just tosi käteviä. Okay. Propellisieni. Mä kyllä seison nyt niinku tosi hyvin. Niin seison. Mutta joo, siis luuletko muuten, että on tulossa vielä New Super Mario Bros. Pelejä joskus? Toivottavasti ei. Tai ainakin ne sais tehdä näin jotain radikaalimpia muutoksia. Koska on tää kyllä, että siis... kaikkein paras on kyllä se Switchille tullut New Super Mario Bros. Plus Luigi U-paketti. Joo. Se on niinku oikeesti... 60 euroa. Se on hyvä, kun nää kummatkin taitaa saada Wii Ulle jollain vitosella, jos oikeesti kattelee. Okei, sitä fyysinen Luigi U, tää on harvinaisempi peli. Mutta digitaalisena nää ei kyllä maksa yhtään mitään. Ja mulla itse asiassa on fyysisenä tää Luigi U, ja mä oon ihan ylpeä siitä. Ei ollut mitenkään helppo löytää sitä peliä. Niitä ei muuten sitten pysty syömään, ainakaan tietääkseni. Tai ainakaan mä en yritä. Oli muuten tää haasteellinen taso. Meillä meni viime kerralla tähän paljon aikaa. Että toivottavasti nyt menee vähän vähemmän aikaa. Pystyykö niitä syömään? Pystyy. Okei, se pitää vaan olla oikeassa kulmassa. Tai no ei tarvitse kyllä olla oikeassa kulmassa, vaan oikein päin. Mutta tarvitsee olla tarkka. Ja tuota me ei kyllä jäädä ottamaan nyt. Mutta joo, se on ihan hyvä toinen. Joo, syö vaan. Nälkä.
Huvittavan näköistä. Voi voi. Apu, apu, apu. Ei. Tää on muuten hyvä, kun me kuullaan nää äänetkin tällä kertaa. Mä en muista, kuultiinko me edes peliääniä viimeksi. Ei niin. Ja tosiaan tällä kertaa, jos tosiaan videotallen ei korruptoituisi puolivälissä videota, kop, niin se olisi... Kukaan meillä on rekordi päällä. siis ei yllättäisi, vaikka olisi jäänyt joku nauhoitus pois päältä. Joo, ei. Kerranhan mä olin vahingossa pistänyt striimin päälle, kun mä olin tehnyt jonkun videon. ja sitten Aaro on kanssa kekissä, siis se on kerran... Sen piti kuvata, että hän jotain CS:ää striimannut minun kanavalle. Oli mun koneella pelaava, sitten oli jäänyt no, striimin välillä. Se oli kyllä kova. Joo. Ja mä soitin sille, että pistäpä se striimi poikki siellä. Oh joo, no minä laitan. Katsojat huutistelle, kun keki siellä rakeaa CS, se olikin venäläisille. Se on hyvä homma. Ja se oli muuten tää taso, jossa viime kerralla krässäs peli. Ja tämän tason nimi oli, että kun seinillä on silmät, kuten näette. Se näyttää tältä, kun seinillä on silmät. Tässä eikö tosiaan... Sä... No niin, tuollahan tuo. Sä groundboundaat sen. Niin miten voi groundboundilta? Näin. Se on silloin, että sä olet tuota Josia. Mutta siis tää on tosi jännä taso. Ja sinänsähän niinku, tää Luigi U on kyllä niinku näistä New Super Mario Bros. Peleistä ehdottomasti se kaikkein luovin tapaus. Että tässä on oikeesti muutamia ihan hyviä tasoja. Ja mä ainakin tykkään tästä. Nyt on kyllä niinku niin syvällistä arvostelua. Mä tykkään tästä. Tää on kyllä ihan hyvä peli. Tästä sitä maksetaan. Luovin näistä epäluovista peleistä. Niin, se on totta. Mut siis, joo, se on sääli, että Nintendolla loppui ideat, koska New Super Mario Bros. Olisi voinut olla vaikka ja mitä muutakin, kuin pelkästään huono peli, johon laitetaan kaikki keskeneräiset ideat. Ja sitten, kun siis sekin on jännä, että tämän niin kuin pelien kaava ei ole vaihtunut sen New Super Mario Bros. 1 jälkeen kyllä niin kuin yhtään mihinkään suuntaan. Onko Mario-pelien ylipäätäänkään kaava muuttunut yhtään mihinkään? No, se on kyllä myös ihan totta. Jotenkin Odysseita ja... Joo. 64 lukuun ottanut. No itse asiassa ei ole. Niin. Mutta siis seuraava Mario-pelihän voisi ihan mainiosta olla, siis kun siinä Mario 3D World plus Bowser's Furyssa... Siinä on tuota se Bowser's Fury-osa, niin sehän on semmoinen niinku... Se on semmoinen hiekkalaatikkomainen 2D-tä ja 3D-tä sekoittava, niin monethan on spekuloinut, että se saattaisi olla niinku vaan Nintendo demo-kokeilu seuraavasta isommasta Mario-pelistä. Mm. Mikä olisi tosi hienoa. Ootko sä muuten koskaan pelannut sitä Odysseyta läpi asti? Oon. Ja sä pelasit sen ihan läpi asti? Joo, parissa viikossa. Okei, tykkäsitkö? Hän silloin... On hyvä. Se oli ihan siedettävä peli. Odyssey on kyllä hyvä. Minä olen hukannut oman pelikorttini. mä en yhtään tiedä, missä se on. Nyt voi sanoa oikeasti, että joku puoli vuotta etsinyt sitä. Minä en ole löytänyt sitä. Minua ärsyttäisi, koska mä haluan pelata Odysseyta taas vaihteeksi. Silleen, että itsekään tietäisin, missä omani on. Mutta... Joo. Mutta eikö se ollut sillä sun serkullassa lainassa? Oli se joskus. Ei ole okay. Enää ollut. Pääset sä vielä ylemmäs lentelemään, jos siellä olisi... pitää mennä ylemmäs. Ei sillä näyttänyt olevan, koska joissain tasoissahan on siellä. Otappa se. Saadaan power upit. Minä voin ottaa one upi. Siis itse meillä on muuten paljon one upeja siihen nähden, että me ollaan kakkosmaailmassa. Yleensä tässä pelissä... Hei, mä saan Starcoinin. En oo. Mä en tiedä yhtään, että se on tuolla. No, niin voitit, koska mä en heilauttanut ohjeita lopussa. Nää Wii U-ohjelmat on jänniä, kun näitä on hiilutettava, niin hirvittävän muisella kiireellä. Joo. että tuota... Ja sitten ne tuntuu, että ne lahoaa vaan. Niin lahoaa. No siis sulla on tuo kaikista vanhia rikkinäisiä Wii-ohjeja. Tuo on se musta on mennyt. Ei, tää ei oo enää niin rikki, kun se on aikaisemmin. Tää on paikoillaan nykyään tää kuori. En mä oon mielestäni lyönyt sitä mitenkään kova. Se on varmaan ollut sit Aaro. Niin voi olla, siis en minä ainakaan tiedä. Kai joku pelas Mario Partia sitten tässä. Koska Mario Party on semmonen peli, että sillä kyllä... niin, tää oli tää taso. Joo. Mä unohin, että tää on Luigi U-versiossa ihan syvältä tää taso. Otetaan huijauspähkinä. Ei oteta huijauspähkinä. Otetaan pähkinä. Pähkylä puhut. Ei olla huiputtajia, ei. Tää on semmonen taso, että heti kun nää blokit nousee, niin me lähdetään juoksemaan. Nousee. Eli ne nousee tuolta laavasta ne seuraavat blokit. Ja sitten lähdetään tai tehdään näin. Käy se noinkin. Ei ground poundi, ei kun wall jumpi, ei kun just ground jumpi. En tiedä mikä se on. Okei. Mistä lähtien sä oot ollut näin hyvä tässä pelissä? En mä tiedä. Varmaan kohta kuolen jo. Oota, mä käyn hakemassa tuon. Käyn hakemassa. Eiköhän me oteta tuo nyt. Mä voin vaikka uhrata itseni yhteisen hyvän puolesta. Oota, mä yritän seuraavaksi.
Tämä on pelottavaa. Seuraavaksi yritän. Joo. No niin, nyt uhrasin itseni yhteisen hyvän puolesta. Jos tiedätte, mistä läpipelusta tuo, mihin läpipeluuseen tuo oli referenssi, niin sanokaa kommenttikentässä. Voittaja saa... Olisiko tuolta pitänyt saada se... Ei mitään aavistustakaan, mutta sulla on pähkyläpuku, joten ei se haittaa. Ja mä saatiin kaiken. No ei, voi hyvinkin olla, että tää bossi ei ole vaikeata. Ja siis sulla on nyt tosi paljon apua tuosta pähkyläpuvusta. Tää on hyvä, kun... No itse asiassa mä selitän kohta, miksi tää bossi on aivan niinku typerin tähän peliin ikinä. Okei. Näet sen kohta, koska siis tää on Morton. Se seisoo T-posessa periaatteessa koko ajan. Mutta tuota, no nyt se stunaa meidät ekaksi, mutta se luo tämmösen kaktusmuurin, mutta tässä on niin korkeat nää pomppufysiikat, että voidaan yli pomppaa noiden yli kohta. Siis pomppaa mun päältä, sä pystyt leijailemaan siitä. Tai no niin, sä voit tehdä vielä noin. Ja sitten vaan pomppaat sen päälle. Siis tää on aivan, mä en ymmärrä, miksi tää bossi edes on tässä pelissä. Se toimii Mario-uussa, mutta se ei toimi Luigi-uussa. Yhteensä tulee sille puolelle. Ei, tai tälle puolelle menisin. No ei hyvä, niin aika pomppa, hyvä. Mene vaan läpi. Noin ikään. Siis, jei. Mä oon nyt kuollut ihan hirveästi. Mä oon nyt 22 tuota elämää oli tässä jakson jossain kohdin. Nyt se tulee tänne. Näin tekee. Noin ikään se vaan säikä, että mä oisin ottanut damakea, mutta piti vain vispaa ohjainta riittävän voimakkaasti. Vispaa niin virusti. Kyllä, se on oleellista. Hei, 20 minuuttia meni. Ei mennyt edes kovin kauan tämän maailman läpäisyyn. Mulla on vaan taas, mä kuvaan niin korkealla bitrateillä, että mun kovalevy on täynnä tässä välissä. Tulla muuten skeneenä striimaus. Joo, koska siis mulla ei oo tuolla rekordaus-skeneessä capture-kardia. Mä en jaksanut laittaa sitä sinne, vaan päästään nopeammin tällä tavalla laitoin vaihoiskeneen. Muutahan eroa tällä ei varsinaisesti ole. Vai pitäisikö laittaa tuo aloitusteksti näkyviin? Mm. Okei, ei, koska se tulee videollekin sitten. Mutta joo, tuota, nyt on taas tämä vuosituhannen tärkein päätös, eli mennäänkö me ensiksi jäätymään vai sulamaan? Ja mulla on tähän yksi oikea vastaus. Jos katsotaan tätä niin kuin vuosikiertokalenteria, niin me ollaan tällä hetkellä kesässä, eli on lämmin. Ja kesän jälkeen tulee syksy ja sen jälkeen tulee talvi, eli me mennään ekaksi jäätymään, koska se on seuraavana vuorossa. Joo. Ja ennen kuin sanot, että nyt on, kevät eikä kesä, niin hiljaa. Nyt on kevät. Syksy menee se karmea laulu. Minä en muuten laulettu lukiossa koskaan. Nyt on kevätkin on laulu. Onko? On. Aijaa. En muista minkä bändin laulu, mutta... Okei, okay, mutta nyt on laulu. Syksy on semmoinen, että lauletaan aina koulussa. Aina kun tullaan niin, koulussa. Niin, mutta sitä ei laulettu lukiossa tosiaan. Yhtä ei kyllä ihmettele missä, mutta... Ehkä se on vähän ala-aste juttu. On jo, no sen sijaan meille huudeltiin sitä ovikoodia, mutta joo. että joo, käy se näinkin, mutta joo tuota... 1, 2, 3, 4. Niin oli. Nyt sekin on älytty vaihtaa sieltä lyskalta. Mutta joo, tuota, hei, kiitoksia kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson New Super Luigi-U läpipeluuta. Ensi kerralla jatketaan hyytävistä tunnelmista, sun muut huonot jäävitsit. Mutta tuota, hui kamala, joo. Kiitoksia seurastanne. Minä olin Lauri, seurassanne oli Apetsi ja te katsojat. Ja me näemme tulevien videoiden striimien parissa ja niihin saakka se olisi meidän puolesta vaan, että morjens! Mä oon tykännyt aina nostaa tuota kättä, se on ollut tyhmän näköinen, mutta... Tällä kertaa muistat, että et nosta molempia käsiä. Joo, ei ole sitä tätä heilutusta enää.